No niin, terve taas kaikki katsojat. Ja tänään pelataan Little Big Planet 1. Ja me pelaamme tällä kertaa Pikachu The. Elikkä PTG Pikachu The Gamerin kanssa täällä. Hello! Jee. Hei, tuuks online? Mä oon täällä jo. Mä liityn suhun. Joo, tänään olisi tarkoituksena pelata Little Big Planet 1 ihan huvikseen, koska se on kiva peli. Hello! Pop. Kato, hei, älä. Mä haluan... Kato nyt mun uutta skiniä, minkä mä oon tehnyt. Älä hakkaa. Haluatko nähdä No sitä? niin, nyt me mennään tarinakenttiin. Ja mennään puutarhaan. Ensiaskeleihin. Ei pelaamme keskenämme. Näin. Joo, Little Big Planet 1. Hyvä peli, mielestäni. Kato mua. Liidetään eteen ja en halua lopettaa. Liidetään. Mitä? Yeah. Kuningas! Juoksemme läpi Ilkeän laakson. Hei, kato, munapää. Tapetaan se. Se kato sillä. Hei, auta, mä tipun tänne. Hei, älä, auta. Minä tulla sinne. Hän tulee! Laskipaa. Kuole! Kato, mä kuoren kananmunan. Kananmuna kuoli. Sen pituinen se. Olen iloinen. Tule. Et ole oikein Spider-Man, lähden karkuun. Olen. Et pelasta ihmisiä. Hei, oota. Mineni. Hei, älä. Tää on pelasta. Hyi! Mitä? Tuo ei sopi Mä kameraan. tanssin. Häh? Eikö sä oo tanssia? Toi tanssiliikkeitä. Ai. Lantio heilumaan. Kato. Tämä on lantio heilumaan tanssi. Oota. Hop. Taaha. Ei. Ei. Ui. Hei, oota. Wait me. Sinä senkin. Minä menen ensimmäiseksi. Ups. Se liikkuu. Kato mua. Mene. Hop. Tule tänne senkin hirviö. Hei, oota. Älä tapaa mua. Apinat heittelee Hei, älä mene. Ei, oota. Mä kuolen. Tuu jo. Kato. Let's go. Kato, sä jää vaan lensitilaan. Hei, mä en halua elää tätä.
Mene siihen viimitteeseen. Se on kiva. Näin. Muistaaksä? Hei, mennään siihen sun oma tekemään mappi. Winter, leikitään poika. Hei, me skipataan siihen saakka, kunnes me ollaan täällä. Hei hei. Noin, emme päässeet sinne. Mutta hei, nyt menemme mappiin. Hello. Ja Teppi on taas mukana meidän seurassa. Joo. Suuri taikuri ennusti. Ah! Hehehe. Mene koira. Ei. No. Hei hei. En kuollut. Haluan sen suden. Mä juoksen. Aika hitaalta näyttää. Sun ääni ei kuulu. Niin, Hyvä. No niin mä tuun. mä oon kuollut. Ai. Mä boksahdin. Tytytytytytyn. Kato sitä. Seinästä läpi, näitkö? Oho. Mä tapoin ton, vaikka mun ei pitänyt. Minkä? Ei. Hei isi, pelasta mut. Tää. Isi. Apua. Ää! Hetkinen. Mitäs jos me mennään tän? Tuu. Tän päästä. Eikö tähän pitää mennä? Kato. Ota. Tää. Ei aukea. Eikö, oota. Tuolta piti tippua joku. Toi piti tippua tuolta. Tippukaa. Ja mennä. Au. Muistaaks, eikö sä tiedä? Hei, näitten piti pysyä kasassa. Tai parkkouriin. Tule. Eikö sä ottanut noita tarroja? En. Mä oon. Hehehe. Vitsi. Miten sä pääsit? No. Ui. Hei, oota, mä tiedän. Ei vitsi. Ota hetki. Yppää. Kato, mä läpäsen. Joo, älkää kattoko, että me ollaan surkeet, koska mä oon vähän ruosteessa, kun mä en oo pitkään aikaa pelännyt. Viimeksi kun minä ja Tepi pelattiin, niin me oltiin ihan sairaan hyvin. Me läpästiin varmaan 2 päivästä. Oliks 2? No mene jo. Mä en halua selviytyä, mä tapaan itteni. Miksi sä kuolit, Emeli? Mä boksahdin. Hän kuoli. Kuuliks sä? Hop. Ei. Kisa. N. Y. T.
Meikä vaan menee. Pitää nyt mennä. No, hei, tää video loppuu. Näin. He pelataan illalla vielä. Mut hei, jos piditte, muistakaa tykätä ja painaa tykkäysnappia. Jos oikein paljon pidätte, voitte lisätä suosikkeihinne. Mutta hei, se olisi moikka! Ei.